Hei oululaiset, olen Kirsti Ylitalo-Kataisto, hyvinvointijohtaja ja olen toimialajohtaja sosiaali- ja terveyspalveluissa. Sosiaali- ja terveyspalvelut on suunnattu kaikille oululaisille vauvasta vaariin. Oulussa sosiaali- ja terveyspalvelut järjestetään alueellisissa hyvinvointikeskuksissa. Suurin osa väestöstä saa tarvitsevansa palvelut hyvinvointikeskusten kautta, muun muassa lääkärin, hoitajan, sosiaalialan ammattilaisen vastaanottopalvelut, perheiden tuen, ikäihmisten kotihoidon sekä muita kotona asumista tukevia palveluita. Hyvinvointikeskusten lisäksi kuntalaisten palvelutarpeisiin vastataan muun muassa suun ja hampaiden terveydenhoidolla, mielenterveys- ja päihdepalveluilla, lastensuojelulla, vammaispalvelulla, ympärivuorokautisilla asumisen palvelulla sekä sairaala- ja laitoshoidolla. Kaupungin oman toiminnan lisäksi palveluita järjestää myös yksityisten palvelutuottajien toteuttamana palvelusetelillä tai ostopalveluna. Yksityistä palvelutuotantoa on erityisesti ympärivuorokautisessa palveluasumisessa, vaikeavammaisten palveluissa sekä lastensuojelussa. Kuntalaisten tarvitsevan vaativamman sairaanhoidon toteuttaa Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri pitkälti Oulun yliopistollisessa sairaalassa. Oululaisten sosiaali- ja terveyspalvelujen toteuttamiseen käytetään vuosittain yli 600 miljoonaa euroa. Oulun hyvinvointipalvelut on suuri työllistäjä. Omia työntekijöitä meillä on noin 3400. Välillinen työllistävä vaikutus on vielä tätäkin suurempi, muun muassa osto- ja tukipalvelujen myötä. Hyvinvointipalveluja toteuttaa liikkuvina ja sähköisinä palveluilla yhä enenevässä määrin asiakkaidemme kotiin. Kaupungin omien toimipaikkojen kokonaismäärä koko laajan Oulun maantieteellisellä alueella on lähes 100. Tavoitteena meillä on tarjota kuntalaisille laadukkaat, vaikuttavat ja oikea-aikaiset sosiaali- ja terveyspalvelut kustannustehokkaasti. Oulu on kansallisen kehitystyön kärjessä niin hyvinvointiteknologian kuin digitaalisten palveluiden aloilla. Valmistaudumme positiivisin odotuksin henkilöstön kanssa kansalliseen sote-uudistukseen ja sen mukanaan tuomaan kansalaisten valinnanvapauteen. Oulu on hyvinvointia ja elinvoimaa myös sosiaali- ja terveyspalveluissa.